Ja asia 16, valtuusto- ja kuntalaisaloitteet. Ja tämä on tietysti asia, jonka yhteydessä on eri vaiheissa aiheellisesti kiinnitetty huomiota paitsi valtuutettujen osallistumis- ja vaikuttamismahdollisuuksiin, niin myös kuntalaisten kannalta tärkeään kysymykseen. Ja varmasti nyt edelleen korostan valtuustoryhmille, että kun meillä on valtuuston työjärjestyksen ja valtuustotyön kehittämisen valiokuntien kautta tehty aika paljon esityksiä valtuustoryhmien vaikuttamiseen, muun muassa tämmöinen kyselytuntimahdollisuus valtuustojen kokouksien alussa, joka voi olla joskus aloitetta nopeampi tapa ottaa tietty asia täällä julkisesti esille, niin että näitä aktiivisesti myöskin käytettäisiin. Ja ehkä aloitteiden osalta niin on kyllä kiinnitettävä huomio siihen, että aloitteista pitää kyllä tulla selkeä vuotuinen selvitys kaupunginvaltuustolle, mihin toimenpiteisiin kuntalaisen tai valtuutetun aloitteen johdosta hallinnossa on ryhdytty. Että meillä on nyt täällä semmoisia Iisakin kirkko ajelehtijoita, jotka on useita vuosia täällä olleet, jos ei ole tapahtunut mitään, että tähän kysymykseen kannattaa kiinnittää huomiota. Ja samoin varmasti kaupunginhallituksen aloitteita käsitellessä, eli valtuuston täytäntöönpanopäätöksiä tehtäessä on eikä hyvä kiinnittää huomiota, mitkä aloitteet olisi kaupunginhallituksen mielestä myöskin vauhdittamisen tarpeessa ja erityisesti sitten myös poliittisesti sellaisia, joita kiirehditään. Mutta käsittelyn pohjana on nyt tämä hallituksen esitys ja siitä on kaksi puheenvuoroa ja ensimmäinen Keto. Kiitos puheenjohtaja. Tässä näissä vastauksissa vaan käy ilmi, että esimerkiksi tämmöinen, silloin kun itsekin olin perussuomalaisryhmässä tai olen ollut mukana, niin täällä lukee, että nykyisen käytännöksen mukaan yleishallinnon niin julkiset viranhaltijapäätökset viedään kaupunginhallituksen tiedoksi jokaiseen kokoukseen. Toimialojen viranhaltijapäätökset viedään tiedoksi kyseessä olevan lautakunnalle tai viranhaltijapäätöksiä eivät ole julkisia. Ja on tehty se aloite sillä, että puhuttiin 500 euron, jos on viranhaltijapäätös, mikä on 500 euroa, niin siitä tulisi tietoja. Nyt kävin tuolla äsken katsomassa tuon Pitkäsen Helenan lappuja, niin sieltä löytyi monta 500 ja 300 euroa, mitä en ole nähnyt kaupunginhallitukselle, kun on yleishallinnon menoissa. Sinne ei tarvitse niitä henkilötietoja laittaa, mutta että se on sille myönnetty, niin se olisi niin kuin jaetaan yleistä verorahaa ja annetaan ulospäin, niin sen kuntalaiset on kiinnostunut siitä, että mitä me täällä ihan oikeasti tehdään, niin siihen vastaukseen niin vähän tuntuu, että niitä ei ole ollut. Mutta tästähän me ollaan Annukaan keskusteltu ja varmaan siihen tulee jotain muutosta. Voit avata itse, mitä haluat jättää. Seuraavana valtuutettu ja tarkastusvaltuuskunnan puheenjohtaja Jorma Aro. Kiitoksia puheenjohtaja. Tarkastuslautakunnassa on keskusteltu ja kiinnitetty huomiota aloitteiden hitaaseen käsittelyyn. Vanhemmat aloitteet ovat 2012 ja nyt eletään 2016. Kuntalaisessa sanotaan, että aloitteet pitää käsitellä valtuustossa vähintään kerran vuodessa. Ja minä toivoisin, että meidän valtuustoja ottaisi tämän kuntalain kohdan huomioon ja käsittelisi nämä tulevaisuudessa nopeammin nämä aloitteet. Ei muuta. Kaupunginjohtaja. Joo, arvoisa puheenjohtaja, tähän valtuutettu Aron kysymykseen olemme keskustelleet muun muassa meidän hallintojohtajan kanssa ja johtoryhmässä tästä näiden aloitteiden käsittelystä ja tulee siihen johtopäätökseen, että valtuustoaloitteita varsinkin, niin nythän ne on tavallaan kootaan ehkä yhteen kahteen valtuustoon vuodessa, mutta jatkossa tarkoitus olisi vastata valtuustoaloitteisiin sitä mukaan, kun niitä tulee. Jos ei seurauskokouksia, niin vähintään seuraavaksi. Tällainen uudistus luvataan. Tuohon Pekka Kedon kysymykseen tästä 500 vastaus on tuolla aloitteessa, että täällähän tehdään paljon erilaisia 500 euron ylittäviä päätöksiä, hankintoja ja muita. Ja ei ole järkevää, eivätkä kunnat tee viranhaltijapäätöksiä näistä pienistä summista. Kaikki tositteet, nämä päätökset löytyy tositteet, tai nämä on tositteina sitten, ne on julkisia kyllä, ja niitä pystyy tuolla käymään katsomassa. Meidän esityshän on, että sitten siirrytään myöskin näiden ostolaskujen julkistamiseen ensi vuonna. Ja siellä sitten
silloin viimeistään nämä tulevat julkisiksi, mutta julkisia tositteita ne ovat. Valtuutettu Keto. Joo, kiitos puheenjohtaja. Ja kiitos Hannu, että tämä nyt tulee tällä tästä. Kuntalaiset on kysellyt useamman vuoden aikaa ja nyt tämä on käsitelty. Ja jos nyt on katsonut vaikka tätä TV-lähetystä, niin nyt siihen saatiin sitten vastaus, että miten tullaan toimimaan. Se helpottaa valtuutettujen työtä, kun ei kukaan koko ajan hiassa kiinni. Keskustelu päättynyt. Keskustelun aikana ei ole tehty kaupunginhallituksen esityksestä poikkeavia esityksiä. Ja valtuusto hyväksyy. Ja aloitteita työjärjestyksen mukaisesti ei ole jätetty, joten ilmoitetaan, että tämän valtuuston kokouksen pöytäkirja tarkastetaan 29. päivänä maaliskuuta 2016 ja pidetään nähtävänä kaupungin kirjaamossa 30. päivänä maaliskuuta kello 9.30-11.30. Kaupunginvaltuuston kokous julistetaan päättyneeksi. Ja pöytäkirjaan merkitään kuntalain mukaisesti valitusosoitus. Ja ensi keskiviikkona kaikki ovat varkaussalissa. Yli huomenna.